Mitä tänään tapahtuu? Otetaan haastattelu Essin kanssa. Ja jotta ei lähettäisi läpisemään aivan turhanpäisiä, joutuvuukseen mennään avantoon haastatteluun. No itse asiassa mä oon ollut tänä vuonna jo 3 kertaa avannossa. Mutta mä oon ollut ennen siitä saunassa ja mä oon niinku kevässyt siellä 1 sekunnin ja varmasti kiljunut. Ja mennyt takas saunaan. Et nyt sitten kun pitäisi oikeasti muodostaa lauseita ja olla siellä useamman minuutin ajan, niin se on sitten ihan toinen homma. Että saapa nähdä. Nytkin saa kyllä kiljua. Ja itse asiassa ihan toivottavaa, se on ihan hyvä juttu. Mun mielestä olisi niin siistiä, kun mä saisin vedettyä sen niin kylmän viileesti, että mä vaan olisin siellä niinku, että no, pistäpä kyssäreitä tulemaan, mutta mä en ihan usko, että se tulee meneen näin. Saapa nähdä. Se tulee meneen just silleen. Mitä, mitä Janne epäilee, miten tää tulee meneen? No, minä ainakin kirjun kuin pikku tyytti. Jep, jep. Avantamestari Janne. Mm. Oikeasti tykkään avannosta, mutta oikeastaan nyt minä tykkään enemmän siitä, kun pääsee haastattelemaan Essiä, kun tämä on hyvä. Minuuttikin on oikeasti aika pitkä. Siis oikeasti siis, kun ne avantouimarit menee sinne, niillä on semmoinen 1,5 minuutin sääntö. Et silloin se elimistö, kun on 1,5 minuuttia siellä, niin pääsee. Niin kyllä sanotaan, että joka ikinen kerta, kun mä menen sinne ilman mitään paineita, niin kyllä mä sekuntikellosta katson. 15 sekkaa vielä. Älä kerro mulle. Elikkä Mikidillä nyt oli, että kumpi arvaa lähemmäksi, miten pitkä Essi on avannossa, niin Mikidi jos arvaa lähemmäksi, tai siis Mikidi jos arvaa kauemmaksi, niin silloin se kuvaa seuraavan avantohaastattelun itsekin avannosta. Ja jos minä arvaan lähemmäksi, niin minä hyppään sillalta. Hei, tehdään sellainen tähän, että ei kerrota nyt tässä sille, että Essi kuulee niitä meidän veikkauksia. Se ei voi kyllä pelata. Totta. Aivan. Laitetaan tupeille WhatsApp-viestit molemmat ja meidän veikkaus. Kyllä. Joo, ja mua on painostettu tähän koko viikonloppu. Mut eihän sitä nyt voi kieltäytyä. Kyllä nyt tänä aamuna kun heräsin, niin tuli semmonen fiilis, että pakko se on tehdä. Nyt mennään. Nyt mennään. Täältä tänne. Virallinen valvoja is here. No niin, nyt Tuomakselle on tullut 2 WhatsApp-viestiä. 1 minuutin 1 Jannelta ja molemmissa on aika. Olen Tuomas, vahvistatko tiedon? Kyllä, olen saanut molemmilta viestin. Toisilta vähän asiallisemmin kuin toisilta. Mutta olen kuitenkin saanut viestin ja tiedän teidän aika-arvionne. Ja voin tuomita teidät molemmat. Tämä on viikon paras hetki. Hihnaa pitäis vähän kiristää. Tää on ihan jäätävän kylmä ja sit mä luulin, että jossain tuossa ihan rannassa, niin käveltiin tänne jonnekin kilometrin päähän. Mitä tää on? Painetaan rekkiä siitä päähän. Enää paina mitään muuta. Ei oo mitään, etäpä oo mitään tällä. Painet jotain muuta kuin sitä rekkiä sekaas. Jos näette tän klipin nyt, niin Tube on pilannut tän video. Miten pistäkää kommentteihin Tubelle syyllistäviä kommentteja. Miten me voin pilata tämä homma? Naputelkaa. Epäilen itseäni, jos nyt ihan rehellisiä ollaan. Nyt se pitää tässä taistelija-asen. Se sama, mikä sulla oli MC Helper 3, räjähdys taustalla. Nyt kuvittelet, että sulla on räjähdys taustalla. Joo. Ei siis, jos mä johonkin lähden, niin kyllä mä se, siis... Eihän mä täältä lähde ennen kuin mä oon ollut tuolla avannossa. Että se on vaan fakta, mutta... Eihän tää nyt mukavalta tunnu, että kaiken näköiseen sitä sitten lupautuukin. Ei oikeesti, miks mä vetän sen? Miksei? No niin, ei oikeesti! Ei oikeesti! En mä enpä oikeesti! Okei. Okay. No niin. Nyt. No niin, tää avanto haasti, se ensimmäinen kysymys. Essi, miten sä päädyit Bisonimafiaan? Mulla laitti Bisonimafiaan slaidas mun DM-meihin, eli laittoi mulle Instassa viestiä ja sit sovittiin tapaaminen ja sitten mä olinkin viikon päästä kuvauksissa. Mikä on paras Musta Bison Mafia kuvauksessa? Pommi, MC Helper kuvauksissa. Mikä on huonoin Musta Bison Mafia kuvauksessa? Tää hetki! Mitä sä odotat tulevaisuudelta eniten? Tulevaisuudelta, se on aika iso käsite. Mihin sä tähtäät? Mä tähtään näyttäjäksi.
Onks tää sitä näyttelijä parasta? Mitä? Tää on kyllä ihan... Mikä on Essin elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus, hei hetkinen, mitä nää on? Elää täysillä, niin kuin esimerkiksi tällä hetkellä. Joo, mikä on tuoda paras huono kysymys, mitä sulta on kysytty haastattelussa? Toi! En keksinyt enää lisää kysymyksiä. Ei, salaisuus, salaisuus. Joo, mikä on? Kerro joku salaisuus. Mitä et oo kertonut kellekään muulle? Mitä et oo kertonut kellekään muulle? Noniin, nyt tulee Essin salaisuus! Ai, mä tiedän, onko mulla ees semmosia, mitä mä en oo kellekään. Vaikka se, että mä en oo ikinä ollut näin pitkä avannossa. Et oo ollut ikinä näin pitkä avannossa. Ensi avantaikat meni nyt. Eikä se ollut siinä. Suuri kiitos. Saisinko mun pyyhkeen? Tupee aina tuo Essin pyyhkeen. Tupee! Mä tunnen mun kroppaa! Semmonen tunne, että mulla ei olisi kroppakehoa, vaan mä tunnen vaan mun pään. Mä siis, mä oon ihan tosi ylpeä tästäni. Tosi hyvä, hieno. Sä olet vitsiläinen. Sillä on riittänyt juttu, jos sä oot saanut kysymyksiä pitemmin. Et ollut ajatellut, että mulla on näin pitkään. Mä ajattelin, että se loppuu siihen kolmanteen kysymykseen varmasti. Nyt kelpais ehkä semmonen pieni poreallas. Swipataanko porealtaaseen? Swipataan. Miten se tuntuu? Avannusta suoraan siihen. Ei vitsi, tuntuu hyvältä. Aika hyvin muuten rentoutuu niinku iho, no kun joo. Se on kihelmää silleen. Silleen sopivasti. Oh. Ai että. Loppupäivän tässä. Niin, meillä oli se aikaveikkaus. Mitä S-veikka, miten pitkä se oli? Mitäköhän mä sanoisin? Vajaa 2 minuuttia. Mie veikkaan, että 2:03 olit kokonaisajassa, mutta mie veikkasin 1:50. Okei. Okay. Nyt paljon mikinen veikkasi? Mä veikkasin 58 sekuntia. 58 sekuntia. Meissi voitti. Yes! Se tota, aika oli noin 1:36. Mikini kuvailee avannosta haastattelu. Joo. Se onkin kiva. Seuraava avantohaastikseen pitää tehdä 3 reikää. Laittakaa kommenttia, jos keksitte mulle lisää haasteita, että mä ihan mielelläni otan niitä vastaan. Katsotaan. Niin eikö teillä ole kaikkia challengeja siellä teidän omalla YouTube-channelilla? Kyllä siellä jotain on. Muutama challenge. Mutta... Linkki löytyy tuosta alapuolelta Essin challenge channelille. Essin challenge channel. Tää vlogi oli nyt tältä erää tässä. Mä jään tänne nyt loppupäiväksi lillumaan, niin nähdään myöhemmin. Ciao!